No niin, tervehdys. Mun nimi on Thornbergin Vesa, toimin Natlinkilla tuotejohtajana ja tulin kertoa teille uudesta meidän Vihant metsästyspalvelualustasta ja sovelluksesta. Ja tosi hieno nähdä, että näinkin iso joukko on tullut kuuntelemaan tätä tarinaa. Tässä on vajaa puoli tuntia meillä aikaa, niin käydään läpi vähän näitä juttuja. Mutta ennen kuin mennään itse asiaan, eli se uuteen Vihant palvelualusta ja sovellukseen, niin vähän taustaa minusta ja meidän firmasta. Lyhyesti mulla on vahva luontotausta, olen koko ikäni harrastanut kaikkea, mitä mettässä ja luonnossa voi tehdä. Kalastuksesta, metsästyksestä, patikointia ja koirien kanssa touhuamiseen. Mulla on tällä hetkellä 2 ajavaa mäyräkoiraa, tuossa on juniori kuvassa mun kanssa ja niiden kanssa touhutaan päivittäin, lenkkeillään, treenaillaan ja syksyisin jahtaillaan ympäri maita ja mantuja Suomessa ja vähän muuallakin. Ja tää metsästystutkat, metsästyssovellukset on ollut osa mun elämää reilu 20 vuotta siitä lähtien, kun nämä kännykkätekniikkaan liittyvät tai pohjautuvat sovellukset ja tutkat tuli markkinoille ja siitä lähtien mä oon itse niitä käyttänyt omien koirien kanssa omissa harrastuksissani hyvinkin paljon. Ja viimeisen 6 vuoden ajan ne on ollut mun päivätyötä. Ei ainoastaan harrastus, mutta myös työ. Ultracomilla aloitin 6 vuotta sitten näiden tuotteiden parissa ja sen jälkeen on ollut mukana kaikkien Trackerin, Burrelin ja Vihantin tuotteiden kehittämisessä ja vastaan niiden tuotteiden kehittämisestä tänään. Mä tosiaan Natlink tuotteista vastaavana johtajana. Ja muutama sana tuosta Natlinkista, se ei varmaan kaikille teille vielä ihan tuttu firman nimi on. Se on meidän firman nimi nykyään. Me ollaan johtava digitaalisten metsästysratkaisujen toimittaja. Meillä on yli 800 000 käyttäjää etupäässä Pohjoismaissa, Suomessa, Ruotsissa, Norjassa, Tanskassa ja myös jonkun verran tuolla Keski-Euroopassa. Eli 1 miljoonan käyttäjän raja on lähestymässä jo tänä vuonna kovaa vauhtia, eli meillä on todella suuri metsästäjäkunta meidän tuotteiden käyttäjiä. Meillä on 3 tuotebrändiä, millä ne tuotteet on tuttuja teille käyttäjille. Vihant, joka on ruotsalaislähtöinen metsästyssovellus ja alusta. Ei niinkään tuttu teille täällä Suomessa, mutta se on osa meidän firmaa. Ja sitten teille tutummat Tracker-tuotteet ja Burrel ristakamera ja ristakamerasovelluksia. Ja tässä välissä haluaisin kysyä, että kuinka monelle teistä on nämä Vihantin, Trackerin tai Burrelin tuotteet tuttuja. Kuinka moni on käyttänyt niitä tai käyttää? Nostakaapa kättä ylös. Eli käytännössä kaikki melkein yleisöstä. Hieno kuulla, että tai nähdä, että puhutaan tutusta asiasta teille. Tosiaan noilla 3 brändillä tehdään tuotteita ja näiden tuotteiden takana on samat työntekijät, samat kehittäjät, tuotekehittäjät, jotka on vuosien varrella kehittänyt Ultracom-tuotteita jo aikanaan, Trackerin tuotteita, Burrelin tuotteita, B-Parkin tuotteita ja Vihantin tuotteita. Eli samat 4-5 pienemmän firman tekijät on nyt samassa Natlink Oy:ssä ja kehittää tätä tuotevalikoimaa eteenpäin teidän käyttöön. Ja meidän visiomme on tässä yhdistää nämä kaikki metsästyksen, ulkoiluyhteisön niin kuin tueksi ja avuksi, osaksi meidän harrastusta ja tärkeää meidän intohimoa olla luonnossa. Tosiaan tavoitteista, mikä meillä Natlinkilla on, niin muutama sana. Me halutaan kehittää tämmöinen laaja, kokonaisvaltainen Vihant-palvelualusta, joka on markkinoiden kattavin kokonaisuus teidän luonnossa liikkuja ja metsästäjien tarpeisiin. Se ratkaisu koostuu hyväksi havaituista uusista teknisistä ratkaisuista, eli niitä otetaan käyttöön ja niitä jalostetaan teidän palveluiden tueksi. Ja tämä työkalupakki, mitä me rakennetaan ja mikä pitkälle on jo olemassa, pohjat siitä, niin se on hyvin laaja. Se sisältää työkaluja sieltä havainnoinnista, suunnitteluun, viestintään, seurantaan,
analysointiin ja raportointiin, koko se palvelupaketti. Ja muutama sana siitä, esimerkkiä siitä, mitä nämä kaikki eri vaiheet on. Esimerkiksi riistahavainnointi. Siinä on käytössä maailmalla tosi paljon riistakameroita. Meidän ratkaisu on siitä Burrell-riistakamerat, niiden tekniikan tuominen tähän uuteen palvelualustaan. Havainnoidaan riistaa, eläimiä ympäri vuoden, missä ne liikkuu, minkälaisia riistamääriä on missäkin ja ne käyttäjien tueksi. Se on hyvä esimerkki siitä. Suunnittelussa vastaavasti meillä on jo Ruotsissa ollut pitkään työkalut Vihan-sovelluksessa, millä jahdin suunnittelu tehdään meidän sovelluksen kautta. Siitä suunnitellaan, minne alueelle jahtiin mennään, mitkä on passipaikat, ketä kutsutaan jahtiin, nimetään passipaikat, koirien irtilaskupaikat, kokoontumispaikat, aamupäivän ajot, iltapäivän ajot ja kaikki tämä tapahtuu siellä sovelluksessa nyt jo Viihantissa ja tulevaisuudessa tässä meidän uudessa Viihant X-palvelualustassa. Kaikki tämä etukäteisvalmistelu, mikä helpottaa sitä jahdin organisointia ja suunnittelua. Sitten kaikki viestintäratkaisut. Teille varmaan Tracker-sovelluksesta on jo tuttu tekstiviestin chatti, millä kommunikoidaan, mutta nyt jo tässä uudessa alustassa meillä on paljon monipuolisempi valikoima tähän viestintään keskusteluun. Eli tekstiviestitys ryhmässä yksilöiden välillä, ääninauhoiteviestit on siellä, kuvien laittaminen porukalle. Eli kaikkia tämmöisiä juttuja, mitkä on teille tuttuja jostakin WhatsApp-sovelluksesta, niin ne on jo työkaluna siellä. Helpottaa sitä porukan tapahtuman jahdin organisointia ja sen johtamista. Sitten luonnollisesti nämä seurantaan liittyvät jutut, jotka on tuttuja jahdin aikana. Nähdään, missä metsästäjät menee, tarkka paikkapiste, kuka on missäkin, koirat, missä ne liikkuu, mitä koira tekee, haukkuuko, millä nopeudella etenee. Kaikki se on tietenkin mukana siellä. Ja myös silloin jahdin aikana, seurannan aikana, mitä havaintoja siellä tehdään, ne kirjataan sovellukseen, riistahavainnot, kaadot, mahdolliset haavoittuneet riistat ja näin edespäin, ne on mukana siellä sisällä. Sitten analysointi jahdin jälkeen, katsotaan mitä tapahtui, mitä tehtiin, se on talletettu talteen, siihen voidaan palata heti seuraavana päivänä jahdin jälkeen tai joskus tulevaisuudessa kuukausien tai jopa vuosien jälkeen saadaan se tapahtuma talteen. Ja sitten raportoidaan sen jälkeen porukalle, yhteisölle, kolmansien osapuolien järjestelmään niitä jahdin tuloksia. Kaikki nämä tässä kokonaisuudessa samassa palvelupaketissa. Ja tässä se on nyt. Viihant X-sovellus kännykkään saatte sen, se on nyt. Menette Googlen kauppaan tai Applen sovelluskauppaan ja sieltä se löytyy hakusanalla Viihant X. Ei muuta kuin ottaa se kännykkään ja lähteä kokeilemaan. Se on nyt saatavana. Mutta mennään muutamalla sanalla siihen, mitä se Viihant X käytännössä tarkoittaa. Mitä se sisältää? Se sisältää tosiaan palvelupaketissa tuttuja näitä Viihantissa mukana olevia ominaisuuksia, Trackerin keskeinen sisältö ja ominaisuudet, mitkä on teille tuttuja, ja Burrell-riistakamerassovelluksessa olevat jutut. Ne tulee tähän kokonaisuuteen mukaan. Yhdeksi kokonaispalvelupaketiksi palvelemaan sitä metsästyksen, jahtiharrastuksen kokonaisuutta. Kun me puhutaan Viihantista monesti nykyään palvelualustana sen takia, että se on tämä kokonaisuus, jossa on monenlaista asiaa, myös Burrell, riistakamerajutut sun muut. Mutta Viihant X on nimeltään se sovellus, mikä on se käyttöliittymä teille sitten kaikkiin näihin palveluihin, mikä löytyy sieltä verkkokaupasta. Sitä kautta te käytätte niitä palveluita. Ja kun tulevaisuudessa me keskitytään tähän yhteen palvelualustaan, sovelluksen Viihant X:ään, niin silloin me saadaan myös kaikki nämä meidän kehitysresurssit panostamaan tähän yhteen ja samaan kehitykseen. Kaikki kehitysresurssit, asiakastukiresurssit palvelee Viihant X:ää. Se on meidän visio tulevaisuudessa ja sitä kautta me päästään rakentamaan teille parempia tuotteita. Ja kun me päästään keskittymään siihen, ja mitä me ollaan nyt jo keskitytty paljon viime aikoina, niin se tarkoittaa parempaa luotettavuutta tuotteissa, helpompaa käyttöä, kokonaisvaltaisempaa palvelupakettia. Ja tuosta luotettavuudesta esimerkkinä se, että viime vuonna meillä oli tehty ennätysmäärä yhtäaikaisia käyttäjiä jahtikauden huipun aikana, ja siihen aikaan jo osa teistä ehkä huomasi, että siellä hieman oli viiveitä paikantulossa ja hommat ei ihan toiminut sekunnilleen niin kuin piti.
Ja nyt me on tehty puoli vuotta rajusti töitä niiden asioiden ratkaisemiseen ja tällä hetkellä me tiedetään, me ollaan testattu, me pystytään käsittelemään 5-kertainen määrä yhtäaikaisia käyttäjiä, jotka on jahtitapahtumassa mukana. Helposti 500 000, puoli miljoonaa käyttäjää voi olla tiedonsiirtoa yhtä aikaa ja homma toimii. Eli tämmöisiä asioita se tarkoittaa. Parempaa palvelua ja luotettavuutta teille jatkossa. Mitä se tarkoittaa Tracker-käyttäjille? Teistä suuri osa on Tracker-sovelluksen käyttäjiä. Ja se tarkoittaa sitä, että teille tutut keskeiset ominaisuudet tulee mukaan tähän Vihanteksään, eli siirtyminen siihen tulee olemaan hyvin saumatonta. Eli se on se tuttu vanha pohja ja paljon muuta. Muutamalla sanalla vielä syvemmästi, mitä se tarkoittaa, että Trackerin jutut on siellä mukana ja mitä siihen päälle tulee, niin keskeisempinä nämä 5-6 juttua mainitsin. Vihant X-sovelluksen kun lataatte, niin voitte kirjautua sille vanhalla tutulla Tracker-tilillä, sillä sähköposti Google- tai Apple-tilillä, millä olette ennenkin käyttänyt. Sama kirjautuminen tunnistaa teidät ja löytää teidän tiedot siellä. Helppoa. Sieltä löytyy koirat ja laitteet. Sieltä löytyy nämä ryhmät, seurueet, koodilla liittyminen jahtiporukkoihin, seurueihin ja tapahtumiin. Kaikki nämä elementit on sieltä. Laajat meidän karttamateriaalit, niin kuin ennenkin, mihin me satsataan, se on meidän omaa kehitystyötä. Rajapinnat omariistasta tuodaan, reviiristä tuodaan alueita. Nämä kaikki tulee sinne ja osittain on jo olemassa tällä hetkellä. Ja kaikki tosiaan tiedot, joko tulee automaattisesti tai yhden napin takaa tuodaan sinne sieltä Trackerista siihen uuteen sovellukseen, niin silloin on helppo edetä. Mutta ei tässä kaikki. Tässä on sitten lisäksi pitkä lista jo nyt olevia tai tulevia juttuja tulevien kuukausien aikana. Tosiaan tämä parannettu luotettavuus, mikä on jo tänä päivänä sieltä meidän taustajärjestelmästä, parempi käytettävyys, siihen satsataan, tämä käyttäjäkokemus siitä, sitä hierotaan koko ajan eteenpäin. Sinne tulee isona osana tämä meidän Viihantissa jo vuosia ollut Ruotsissa tämä jahtikonsepti. Eli jahtitapahtuma aloitetaan ja lopetetaan ja talletetaan kokonaisuutena, jolloin se jää tosiaan talteen. Että mitä kaikkea sen aikana tapahtuu ja siihen voidaan palata muutaman päivän tai muutaman kuukauden päästä ja katsoa se uudelleen. Se on tapahtumana samanlainen, voi olla vaikka koirakilpailu tapahtunut ja se jää talteen ja sieltä nähdään kaikki, mitä siellä tapahtuu. Mitä tehtiin havaintoja, mitä koirat teki, missä porukat liikkuu. Mitä tehtiin havaintoja, mitä tehtiin kaatoja ja kaikki tämä jää siihen muistiin. Ja sitä kautta kun me muutetaan tuodaan tämä jahtikonsepti, niin tämmöinen tietoturva paranee isolla askeleella. Eli jahdin ulkopuolella olevat asiat sitten ei näykään niin helposti kuin ennen muille käyttäjille. Eli jahtiin keskitytään sillä tavalla ja sen tallentaminen ja siihen palaaminen on helppoa. Sen lisäksi siellä on Furel-maailmasta riistakamerat. Ne tulee jatkossa samalla lailla sinne laitelistalle. Voit lisätä riistakameran, jakaa se sun jahtiporukalle, ystäville, niin kuin tottunut tekee koiratutkien kanssa. Valokuvat tulee sinne kameroista, jaetaan, jos haluatte, koko jengelle. Se tulee sinne mukaan. Sinne tulee Garmin laitteiden yhteensopivuus tämän Garmin älykellon kautta. Se on jo Viihantissa Ruotsissa olemassa ja mukana vuosia ollut. Ja nyt se tulee myös teille kaikille. Siihen tulee web-sovellus, eli tietokoneen kautta näin web-sovelluksella on määrätyt asiat paljon helpompi tehdä ehkä kuin kännykällä. Kaikki tuo suunnitteluun liittyvä työ, analysointiin, raportointiin liittyvä työ, sekin tulee sinne lähikuukausina. Eli paljon isoja juttuja, lisäarvoa sinne tulee nyt palasina pikkuhiljaa. No, miten päästä tosiaan tutustumaan siihen? Niin kuin sanoin, se on nyt siellä ladattavissa. Menkää hakemaan verkosta Apple tai Google Storesta Vihant X. Sieltä se löytyy, ladatkaa, kirjoitukaa sisään vanhalla tutulla tilillä. Sieltä se löytyy ja lähtee kulkemaan. Mutta meillä on tuossa Vihantin standi näkyy tuossa isolla Vihant Tracker Furel-kyltit. Siellä on meidän asiantuntijat. Siellä on tunnin välein tänään vähän syvempää esittelyä sovelluksesta. Tulkaa katsoa, kuuntelee, näette, miten se jo nyt toimii ja pääsette mukaan tähän seuraamaan, miten se nyt toimii, miten se kehittyy tästä eteenpäin kohti jahtikautta ja jahtikauden aikana. Eli se sovellus sisältää nyt perusominaisuudet, sitä voi jo hyvin käyttää. Ennen kuin jahtikausi alkaa tuossa elo-syyskuussa, siellä on kaikki keskeiset metsästykseen liittyvät jutut mukana, iso askel eteenpäin, mutta kehitys ei lopu siihen, että me muutaman viikon välein koko loppuvuosi kehitetään
niitä toimintoja, mitä siellä on, ja lisätään toimintoja. Ja kun nyt lähdette mukaan, niin pääsette seuraamaan ja osallistumaan ja antaa meille palautetta niistä, mitkä on teille tärkeitä, mikä toimii ja mitä pitää parantaa, ja pääsette mukaan tähän kehitystyöhön niin kuin hienosti jo startista lähtien. Ja tosiaan käyttö on mahdollista nyt tällä hetkellä ilmaiseksi ja jatkossa samalla tracker-lisenssillä. Eli kun teillä on tracker-sovellus ja siihen maksettu lisenssi, niin tämä Viihant X toimii sillä samalla. Ei tarvitse mitään ostaa erikseen. Hinnat ei muutu, mikään ei muutu, samalla toimii ja päästään rinnakkain niitä käyttää. Ja sitten tämän jahtikauden jälkeen me siirrytään siihen Viihant X-maailmaan ja se on se sovellus ensi vuodesta eteenpäin, mitä me kaikki sitten käytetään yhdessä. Eli koko tämän kauden tracker-sovellus pyörii täysillä niin kuin ennenkin. Voitte sitä käyttää, ottakaa rinnalle Viihant X. Sillä pääsette mukaan kehitykseen. Ja kysymyksiä. Tuossa taisi olla, Tiina tuli mukaan, niin muutamia jo ennalta tullut kysymyksiä käyttäjäkunnalta. Niin Tiina, mitäs sieltä kuuluu? Eli terve, eli minä olen Toivosen Tiina ja minä olen tuolta teknisestä tuesta sekä markkinoinnista täällä. Ja nythän tietenkin kun me eilen julkaistiin tämä Viihant X, niin alkoi tulla aika paljon kysymyksiä. Ja mä ajattelin, että me voitaisiin tänään muutama niistä esittää Vesalle, ei päästetä sitä ihan noin helpolla tuon yksin puhelun kanssa. Niin ensimmäisenä olisi sellainen, että tästähän on ollut olemassa tästä Viihant X-sovelluksesta jo aikaisemmin beta-testausryhmä. Se on ollut sellainen ryhmä, mihin kaikki on saanut osallistua, mutta siihen on pitänyt ilmoittautua ja se on kuitenkin ollut suljettu beta-testausryhmä. Kertoisitko vähän siitä, että miksi näin? Tosiaan me on tämä Viihant X:n kehitystyö aloitettu jo aika kauan aikaa sitten, toista vuotta sitten käytännössä, ja viime syksynä, loppusyksystä saatiin siihen vaiheeseen, että alettiin ottaa mukaan testaajia. Meidän käyttäjiä Suomesta, Ruotsista ja Norjasta. Ja meillä on tainnut olla nyt 3-4 tuhatta aktiivista käyttäjää. Eli me on testattu, saatu palautetta, mitkä on tärkeitä juttuja, mikä toimii, ei toimi. Ja se on tärkeä osa, miten me halutaan tätä kehittää yhdessä käyttäjäyhteisön kanssa. Ja tosiaan nyt ne muutama tuhat käyttäjää on ollut tähän asti mukana ja nyt on seuraava askel, eli nyt te kaikki pääsette mukaan kehitykseen. Mutta me jatketaan sitä samalla tavalla. Me kysytään teiltä palautetta, kuunnellaan tarkalla korvalla palautetta, pyritään kehittämään niitä juttuja, mitkä te näette tärkeiksi. Eli nyt lähtemällä mukaan, pääsette myös osallistumaan tähän kehitystyöhön. Ja sitten sellainen asia, että kun puhutaan tuosta roadmapista, eli tiekartasta, se tulee aina välillä esiin noissa juttuissa, kun puhutaan tämän sovelluksen seuraavasta vuodesta esimerkiksi, niin puhutaan roadmapista. Kertoisitko vähän tarkemmin, mitä se tarkoittaa käyttäjän kannalta? Tosiaan me puhutaan tuolla monesti roadmapista, eli siitä mikä se suunnitelma on, miten me kehitetään. Ja kun te lataatte sen Viihant X-sovelluksen, te päästä itsekin katsoa sitä roadmapia, eli siellä on nappi palaute, pistä näkemään mitä käyttäjät on antanut ideoita niin kuin toiminnoista, mitä sinne pitää kehittää, ja niin kuin arvostelleet, että pannaan peukkua sinne, että me nähdään suoraan, että kuinka moni niin kuin korostaa, mitäkin juttuja pitäisi kehittää, ja sieltä näkyy se kehityspolku, mitä me on jo tehty, mitä me ollaan nyt tekemässä ja mitä me tullaan tekemään jatkossa. Niin se on se tärkeä roadmap, ja se on myös tärkeä sen takia, että te tiedätte sitä katsomalla, mitä sinne on tulossa, mitä ei ehkä vielä ole, niin teille ei tarvitse kysyä, että tiedätte, mitä me ollaan työstämässä. Ja sitten kun se lähestyy se lanseeraus, niin me viestitään siitä, että okei, seuraavassa versiossa on näitä juttuja sisällä, niin se helpottaa sitä teidän seurantaa ja osallistumista siihen kehitystyöhön. Ja sitten vielä olisi semmoinen viimeisen tilaisuuden paikka, miksi meillä pitäisi kaikilla nyt mennä sinne sovelluskauppaan ja ladata tämä Viihant X? No, kannattaa lähteä mukaan. Nyt on tämä metsästyskausi hyvä opetella, tutustua, lähteä mukaan, nähdä ja päästä osallistumaan tähän kehitystyöhön ja ajamaan oma jahtiporukka ja oma käyttö tähän uuteen maailmaan, jolla sitten edetään niin kuin ensi vuoden alusta eteenpäin. Tämä on tämmöinen rinnakkainvaihe, käytetään vanhaa ja uutta rinnakkain, niin kannattaa lähteä mukaan, niin se helpottaa tätä siirtymistä teille yksilöinä, mutta teidän jahtiporukoissa sitten siihen uuteen yhteen sovellukseen, millä jatketaan ensi vuodesta eteenpäin. Kiitos. Kiitos tosi paljon, ja mutta täällä tulee seuraavakin esitys, on tosi hieno, niin kannattaa pysyä linjoilla. Täällä taitaa tulla Peltsi seuraavaksi. Ja kyllä, ja meillä on tosiaan tuo osasto, niin kuin Vesa tuossa mainittikin,
näkyy tuolta suoraan WeHuntin isot logot ja Trackerin ja Burrerin logot. Mehän ollaan siellä isolla porukalla tänä viikonloppuna juurikin senkin takia, että ollaan siellä valmiina esittelemään teille sitä sovellusta. Voitte tulla sinne katsomaan, miltä se näyttää, jos ette ole vielä kerinyt itselle sitä ladata. Ja voitte tulla kysymään. Me ollaan siellä odottamassa mahdollisimman vaikeita kysymyksiä ja meillä pitäisi löytyä kaikkiin vastauksia. Hieno. Nähdään siellä standilla ja jutellaan siellä lisää. Kiitos.